Mikä on jäänyt päällimmäisen mieleen pitkältä pelaajauralta? No kyllä se on itse asiassa noin kaikki kaudet, mitkä alkaa aina siitä porukakaan ruvetaan rakentaa sitä yhteistä tarinaa sille kaudelle, mitä ollaan lähdössä tekemään. Niin me sanoisin, että aina se koko matka on jäänyt niin kuin siitä suurimmaksi osaksi mieleen, minkälainen se on ollut. Että se on kuitenkin pitkä prosessi, kun aloitetaan kesällä touhuumaan porukassa. Ja mennään joskus aina pitkälle kevääseen ja joskus vähän lyhyemmin, mutta se koko matka, niin kuin se matkan teko siinä on ollut se, mikä on jäänyt päällimmäisen mieleen. Nuorena tosiaan harrastit useita eri lajeja ja jossain vaiheessa sitten jääkiekko valikoitu omaksi lajiksi. Miksi juuri jääkiekko ja missä vaiheessa alkoi kirkastumaan, että hei, tästähän voisi tulla ammatti myös? No siinä tosiaan pesäpalloa tuli pelattua silloin 17-vuotiaaksi asti ja siinäkin pääsi ihan suht korkealle tasolle pelaamaan. Mutta jollain tapaa ehkä en nähnyt siinä pesäpallossa itselleen sellaista haastetta, mitä me näin sitten jääkiekossa, mitä halusin yrittää. Et en tiedä, se oli vaan ihan tuli sitten, nyt me lopetetaan pesikseen ja kokeilemme, että onko myös mihinkään tuossa jääkiekossa. Se oli ehkä siinä se juttu, mutta sitten ammattilaiseksi ehkä, olisiko ollut sitten, kun ekaa kertaa rupesi olemaan tuon Saipan mukana ja tuon liigan mukaan pyöriin. Sitten varmaan se eka liigapelin jälkeen alkoi tulee sellainen, että hei, tästähän voisi tulla ihan ammatti ja alkaa panostaa siihen kunnolla. Olet voittanut Suomen mestaruuden JYP-paidassa lukuisia mestaruuksia sekä Suomen Cup-voittoja. Mikä näistä voitoista mestaruuksista on se ehdottomasti tärkein? No ehdottomasti se on toi Imatralle ensimmäinen mestaruus, että siellähän kaikki alkoi ja sitten omalla tavallaan oli hienoa, että pääsi siellä kotiseurassa sitten vielä voittaa mestaruuden. Et totta kai Suomen mestaruus omalla tavallaan, mutta se oli sellainen ensimmäinen mestaruus, mitä voitti ja itse oli lähinnä niinku seuraajan roolissa siinä koko joukkueessa, mutta kyllä mä sanoisin, että se Imatra ensimmäinen mestaruus on ollut sellainen itselleen niin kuin tärkeä, mikä ehkä koskettaa eniten. No, peliura päättyi keväällä 2021. Missä vaiheessa alkoi konkretisoitumaan se, että ne kevään viimeiset pelit on mahdollisesti juuri ne viimeisimmät? Et missä vaiheessa ajatus uran lopettamisesta hiiri tuonne ajatuksiin? No siinä oli tietysti, kun siinä oli korona oli silloin ja se kausi oli vähän mitä oli ja ei tietty pelataanko ja oli 2 kuukauden vai en muista kuinka pitkä se tauko oli siinä, mutta pitkä tauko kuitenkin ja sitten siinä rupesi pikkuhiljaa hiipiä ajatuksia vähän, että mitäs jos tämä onkin viimeinen kausi ja se on yleensä se merkki, että eka kerran kun miettii sitä, että näkää sitä lopettaa kohta, niin silloin se päätös niin kuin tulee. En minä oikein tiedä. Kyllä se sitten kun alkoi pelit lähenee loppuun, niin alkoi tulee se olo, että ei hitto, että tämä loppuu ihan oikeasti. No mitä olet eniten jäänyt kaipaamaan pelaajan uraltasi? No varmasti sitä pukukoppielämää ja jätkien kanssa hengailua ja pelireissuja ja sitä bussissa. Bussisistumista omalla tavallaan kaipaa, että se niin kuin, jotenkin se hioutuu se joukkue niin kuin yhteiseksi, niin se on kyllä sellaista, mitä ei niin kuin mistään muualta oikein löydy. Ja sitten totta kai nuo tunteet, kun voitat jotain tai hävitään, niin en ole ainakaan vielä täällä siviilissä niin sanotusti törmännyt samanlaisiin tuntemuksiin, että kyllä niitä kaipaa. Jos urasi varrelta rakennettaisiin niin sanottu All-Star-kentällinen, eli Jarno Lippu onkin tietysti pakkina siellä, mutta kuka olisi pakkiparisia ja ketkä muodostaisivat hyökkäystrion edeltäsi? No pakkiparihan olisi tuttu ja turvallinen Koposen Marlo. Marskikaan ollaan vedetty pitkä,
pitkä ura junnuista lähtien ja oltiin Kouvolassa ja tietysti Imatralla samaan aikaan. Ja kyllä minä luottasin siihen, että ehkä muutama väärä huuto saattaisi tulla sieltä, että pikku kaveri syötät sun muuta, mutta ei, kyllä minä luottasin Marskin, että siinä olisi hyvä pakkipari siihen. Ja sitten pitää nostaa sille esiin, että toi Koho Ville oli aika isossa roolissa, kun pääsi mukaan Saipaa silloin pikkujunnuna, mutta kuitenkin silloin liigan mukaan, niin hän kyllä siellä vähän neuvoi, miten ammattilaisen pyritään olemaan ja mitä kannattaa tehdä, niin kyllä me köpi ottaa siihen keskelle luottosentteriksi. Sitten laituriksi voisi ottaa ton Junthegi Jesse. Ehkä hänelle vähän ei niin tuttu paikka laituri, mutta veikkaa, että hoituu häneltä sekin. Ja Jessekaan tosiaan oli omalla tavallaan spesiaali toi Imatra-keissi, että tuli sinne suht samaan aikaan. Ja sitten siinä. Siellä oli kuitenkin se seura oli lyönyt niin hyvä ja se tavoite oli niin korkealla, mihin sitten sitouduttiin ja siihen ruvettiin niin kuin panostaa, niin siitä jotenkin tuli vähän sellainen spesiaali keissi enemmän siitä koko Imatra vuosista. Se ei ollut vaan mikään, että lähdetään jäähyttelemään loppu-uraaksi. Sitten toiseen laitaan ottaisin Julkusen Olli. Ollikaan oltiin Kouvolassa samaan aikaan. Ja heidän porukakaan muutenkin paljon tekemisissä oltu. Siinä on sellainen luotettava ketju. Että totta kai olisi paljon muitakin pelikavereita, mutta nyt ei väärää vaihtoa ei voi ottaa. Pelasit pitkän uran tosiaan Imatra Ketterässä ja seura kunnioittaa tätä jäädyttämällä pelinumerosi. Mitä ajatuksia ja tuntemuksia tämä kunnianosoitus herättää? No, aika huikea. On se isoin kunnianosoitus, mitä voi niin kuin saada yksittäisen pelaajan. Sanattomaksi se vetää, mutta erittäin, erittäin hieno. Lopuksi on aika kiittää. Annan sinulle vapaan sanan sekä antaa kiitokset ne, kenelle ne kuuluu. No joo, totta kai niitä on paljon ja varmasti jää kiittämättäkin. No vanhemmat totta kai tärkeänä siinä, että pääsi edes pelaa lätkää nuorena. Se oli itselleen tärkeä. Heiltä isoja uhrauksia. Siitä sinne kiitos ja totta kai koti ja oma perhe. Outi hoitanut lapset ja kodi oikeastaan silloin, kun me on saanut juossa kumilätkä perästä tuolla ympäri Suomea. Siinä on sellainen, ettei ole niin kuin riitä sanaa kiittämään edes. Se on niin iso apu. Totta kai lapset antaa niin paljon enemmän mitä on mikään muu antanut. Että se on itselleen sellainen ehkä iso motivaattori myöskin, että miksi on jaksanut pelata ja käydä reeneissä, kun tietää, että aina kun kotia tulee, niin siellä on kolmikko vastaanottaa ja unohtuu jääkiekko ja kaikki muu. Se on ollut iso juttu kyllä. Ja totta kai kaikki valmentajat, ketä on ollut ura-aikan huoltajat, ketä muita taustajoukkoja on ollut, aina pitänyt huolta tuolla kaikissa seuroissa. Että aina ollut hyvä olla, on se seura mikä tahansa tai ihan kenet tahansa pelipaja vetää päälle, niin aina ollut sellainen kotoisa olo. Ja totta kai joukkuekaverit. Ilman niitähän ei olisi mitään voitettu ikinä, eikä olisi kyllä hävittykään. Että se yhdessä mentiin ja yhdessä nautittiin aina voitot ja surttiin tappiot. Iso kiitos myös
myös heille ja totta kai kaikki, ketä on ollut minun ura-aikan mukana, niin kiitos siitä.